Tervetuloa aloittelemaan Villi ja Vapa-sarjan kakkoskautta. Ja ykköskauden tapaan tämä ensimmäinen retki on vähän tämmönen isomman effortin retki, muutaman päivän retki, ja saadaan sillä tämä sarja hyvin käyntiin. Ja Hurskaisen Samu, joka on tämän ensimmäisen jakson vieras, niin laittoi mulle keväämällä viestiä, että kiinnostaisiko lähteä Kielajoelle ja Kaamasjoelle laskemaan kumiveneelle ja vähän kalastelemaan. Ja sen verran hieno reissukonsepti oli tiedossa, että vaikka oli rehellisesti sanottuna aika kiire väli mulla ja tuli aika pitkät ajomatkat, niin tää oli semmonen juttu, minkä halusin päästä kokemaan. Missä me ollaan ja minkälainen retki meillä on tiedossa? No, sinnekin morjesta kaikille ja mahtavaa homma, Oskari, että pääsit ja saat järkkääntöä sille, että päästiin tekemään tää reissu. Ollaan tosiaan Kielajoella tällä hetkellä. Paikkana toimii Kielajohka Karikasniemen tien varressa tässä Kaamasen ja Karikasniemen suurin piirtein puolivälissä. Ja meillä olisi tarkoituksena laskea tää Kielajoki sekä sitten kun tää yhdistyy myöhemmin Kaamosjokeen, niin Kaamosjoki aina tonne Kaamaseen Tuurkoskelle asti. Varmasti hieno reissu tiedossa, on melko kala se joki, varsinkin tuossa vähän alempana. Sen verran erämainen paikka, että sinne ei pääse teitä pitkin käytännössä mistään jänkien ympäröimään. Haastavaa kulkea, eli saadaan varmaan aika yksin kalastella siellä. Todennäköisesti harjusta, siikaa, mahdollisesti haukea ja ehkä jopa taimenta. Toivottavasti nähdään sieman päässä. Lähdetään huitamaan. Joo. Villi ja Vapa-sarjassa teen kalaretkiä eri vieraiden kanssa retkikohteiden vaihdellessa Etelä-Suomen erävesiltä aina pohjoisen jylhiin tunturimaisemiin saakka. Sarjaa lähtivät mahdollistamaan ottipeleistä ja välinepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, laadukkaista kalastusvaatteista ja varusteista tunnettu Grundens sekä Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarjan toinen kausi. Tervetuloa mukaan seikkailuun! Tästä se sitten lähtee liikkeelle, eli sarjan toisen kauden ensimmäinen reissu. Ja tämä avausretki olikin sen verran hieno ja vaiherikas, että materiaalia riitti 2 jaksoon, eli pari ensimmäistä jaksoa seikkaillaan näissä Kiela- ja Kaamasjoen maisemissa. Tähän keväälle tulee siis yhteensä 4 jaksoa viikon välein aina sunnuntaisin kello 19, ja pari viimeistä jää työlistalle sitten myöhemmälle syksyyn kesän kuvausreissujen jälkeen. Sittenkö mennä? Sitten mennään. Tässä on muutama ihan mukavan kokoinenkin koski, että saadaan vähän todennäköisesti pärskettä aikaiseksi. Ja niissä on muutama mukavan kokoinen harjus. Niitä varsinkin. Ehkä jopa taimenkin. Ai, taimen on siellä. Joo, kyllä mahtuu. Jes, komppaa vaan kyyti. Mut ilmeisestikin taimen ei ole se oletetuin kala kuitenkaan. Vai? Taimen ei ole se niin kuin meidän ykköskalat. Kyllä se harjus sekä siika on ne, mitä aina lähdetään hakemaan. Taimenkausi alkaa täällä sitten enemmän tuossa elokuun puolella, milloin ne nousee kudulle, mutta kyllä niitä nyt jo niin kuin kesäkuulla ja ihan periaatteessa ennen kesäkuutakin, milloin tässä alkaa kalastamaan, niin alkaa jokeen nousu. Onko meininki se, että vauhti korjaa virheet? Vauhti korjaa virheet niin kuin aina. Pitää vaan seurata kovaa virtaa ja väistellä kiviä. Jop. No nyt on hyvä kuohu. No. Ensimmäinen vähän ei ole. Ai, tässä on ihan kunnon porras. Jee! Ai että on hieno päästä melomaan. Toi kaikki alkuvalmistelu ja muu niin äkkiä unohtuu, kun pääsee niinku vihdoin tähän reissun makuun.
jännä miten se muuttuu muutamassa sekunnissa sitten kun pääsee niistä valmisteluista reissun päälle. Teepiä tietää, että jos jotain unohtuu, niin sille ei voi enää mitään tehdä. Seuraavan kerran päästään sivistyksen parin kaamassa 40 kilometrin päässä. Tulee myös jyrkkä mutka kyllä. Mennäänkö takakiven vasemmalta varmaan? Joo. Joo, mennään vaan. Ei mitään. Hyvin. Joo. Se on niinku pujotteli ja otti kepin siitä. Kyllä. Se on kyllä vähän rennommin hetken aikaa. Jep. Tässä hiljalleen laskeudutaan niinku syvemmälle erämaahan. Kyllä. Ja nyt tullaan tähän meidän leiripaikalle pikkuhiljaa pyöreille Suvannolle. Tää yläpuolella just mistä tultiin. Hyvä koski, minkä loppulivusta saattaa harria löytää. Suvannossa usein on paljon isoja siikaa. Ja tässä Suvannon alapuolelta lähtee vähän pidempi koskimista sekä niskalta että loppulivusta. Ja miksei koskestakin harria sekä jopa taimenta saattaisi löytää. Siinä on meille tälle illalle suunnitelma ihan reilusti. Ja hyvin on aikaakin vielä. On, joo. Eli sen verran niin nopsa tää siirtymä, että vaikka meidän lähtö ei ollut se kaikkein nopein, niin tää siirtyminen on aika nopeata tällä Joo, tää on melantalla. mukava tää alkupätkä, kun tässä on melkein pelkkää koskea tuo ensimmäinen 3 kilometriä, niin se tulee vauhdilla. Kivan näköistä seutu. Kyllä me täältä joku kala kairat. Kyllä. Toiseen lähdetään niin ollaan kairat. Tässä on muuten vieressä niin sanottu Veskunsaari. Vesku on yksi Kielajohkan kavereista ja nimi on Veskunsaari sen takia, että Vesku oli ensimmäinen, joka kahlasi tuohon saareen. Ja tässä on ympärillä sekä yläpuolella että alapuolella. Varsinkin illalla, kun alkaa pikkuhiljaa ilma vielenemään, niin äärettömän hyviä siikapaikkoja. Siinäkö olisi leiriranta? Siinä on leiriranta. Tuttu leiripaikka hyväksi todettu, niin ei sitä välttämättä tarvitse lähteä vaihtamaan. Tässä on mukavasti kalapaikkoja niin kuin molemmin puolin. On. Se aika monta hyvän näköistä tuikkia kävi melotti äsken tähän Suvannoon. Saa nähdä konkretisoituuko ne tuikit tässä niin kuin Niin. saaliin muodossa. Niin, ei ainakaan tyhjää jokea tarvitse lähteä heittämään. Ötökkää täällä on. On ihan riittävästi. Pitää uusia kohta myrkkypinnat. Siinäkö meidän mestat? Siinä on meidän mestat. Meillä on tosiaan nätti kalaisa koski ja Suvanto on täynnä siikaa, ehkä harjusta jopa taimenta. Ylälläkin päästään vielä helposti lähelle kalapaikkoja. Ja tuolla en tiedä näykö, mutta... Joo, katoin, että siellä... Joo, oi, aika hienokin. Oh. Kyllä tulee jännät paikat. Juu, kyllä me tästä jotain on kammettava. Kyllä. Sitten onkin jännät paikat. Mä en oo kertaakaan saanut vielä kasattua tätä silleen niinku symmetriseen muotoon. En tiedä, auttaako sun kokemus siinä? Jätetäänkö aluksi löysälle vai? No joo, voisi ottaa vähän löysemmälle aluksi. Tässä on ne Pitäisiköhän kameramiehen tulla? Ei tänne olla kiilatsen riittävän syvällä. Se on liian tiukka. Tuossa näkyy Suvannossa leirineessä aika isoja tuikkeja, mutta nyt kun rupesi tuulemaan, niin tultiin kuitenkin aloittamaan täältä koskiosuuden yläpäästä. Todennäköisesti kuitenkin tyyntyy sitten iltaa kohden ja ehkä
pinta-aktiivisuus vielä lisääntyy. Palataan sitten noille spoteille. Ai kun pääs. Oli hyvä tälle. Oli. Kävi tohon Jämtlandiin, vaihoin ton Nilsun jälkeen. On ne valkopunainen mustilla pilkuilla. Siellä se on. Ei se ihan pikku ollut. Katoppas. Siinä bongattiin ihan silmällä kala. Ja no on se, taitaa se alamitta olla, mutta... Kyllä se lotta kelpaa. Voisin tästä haavia. Noniin. No ei se itse asiassa välttämättä kyllä se mitallinen on. Nice. Siinä se. Siinä se. Onko se taistelu jonkun hauen kanssa, kun näkyy, että on tommoista pikku röpöilää tuolla Suomussa? Onko muuten... En laita vielä päätä pantiksi, haluan ehkä mitata toi ennen kuin... Joo, mitataan. Ja se on niinku riittävän syvä tää loppuliuku, että hän pystyy heittämään vaappuun hyvin. Joo. Mullakin on pieni. Onko tämäkin taime? Oltiin lähdössä jo takas tonne leirille päin, niin näkyi tuossa rannan lähellä iso tuikki tuossa alempana, niin vaihdellaan pienempää lottoa valmiiksi, jos se sen kelpuuttaisi. Joo, tuo oli äsken ihan ottipeli tää. Ei tuo vaan tämä oranssi mustilla pilkulla. Perättäisellä heitolla tuli pienet taimenet tuosta. Jos taisi on vaikka vähän isompi harrikeellä se kelppuisi. Kävi taas. Ui. Käsiika. Se on kyllä komea, kun se käy. No kauempanakin näkyy aika iso. Joo, ja veikkaan, että mikä kävi kauempana oli varmaan harrika. Se oli tämmöisen normituikin. Siika käy tuossa pintakalasta syömässä silleen. Siellä näkyy selkää vähän kurista. Lasauttais. Oi, mikä selkäivä. Saisinko mä videolle tämän? Onko se niinku varma siika siinä? Joo. Nyt ehkä tuli jo videollekin. Ei ole ihan helpoimpia kaloja noin siijat. Ei olisi helppoja perhollakaan, mutta ei varsinkaan virvelillä. Olisi ollut komea saada vähän lähempää. Tossa se oli. Nyt se taisi muuten osua justiinsa kameraan. Hiiviskelin tähän lähemmäs rantaan, jos sais ton pintakäynnin videolle ja siinä se nyt taisi osua aika suoraan linssiin. Ui, tossa se käy. Samu yrittää saada sitä koukkua ja mä yritän saada videolla. Tuo iso siika melko ronkeli silloin kun se syö jotakin tiettyä
elikkoa tai hyönteistä tästä pintakalvosta, niin se on otettu siihen yhteen tietynlaisiin. Perhollakin todella haastava saada ja viehevehkeellä vielä monta kertaa haastavampi. Sain sen todennäköisesti aika komeasti videolla. Joo. Toivon mukaan ainakin tarkennukset oli kohdillaan. Joo, oli kyllä voi vitsi miten nätti kala. Kyllä vaikka niin ei näe pinnan päällä, niin kyllä siitä kun näkee kun selkeä pyrstö tulee, niin on varmasti reilusti 2 kiloa. Ellei jopa isompikin. Onko makkarat valmiit? Meillä oli tarkoitus syödä poropurkereita, mutta meidän poro oli vielä aika jäässä, niin päädyttiin syömään tämmöiset välimakkarat sitten iltakalalla ja syödään ne poropurkerit sitten, kun ne on vähän sulempia. Niin Joo. tuossa yötä vasten tai ennen kuin käydään nukkumaan. Juhlistetaan hienoja kaloja sitten niillä. Väliunet on otettu. Joo, sekin kyllä terve. Nukuttiin tossa varmaan reilu tunti Joo. tuossa kuntalla ja sillä aikaa tää ei ole ihan tyyntynyt, mutta kuitenkin selkeämmin tuuli tyyntynyt ja näkee yksittäisiä tuikkeja siellä täällä. Esimerkiksi tuolla näkyy aika hyviä, niin lähdettiin nyt tällä paatilla niitten perään. Laitettiin perhovavatkin ojoon, että jos ei meinaa virveli ottaa, niin pystyy heittämään pinturia. Jaa, sieltä harjus tarttu perhoon niskalta. Ilta alkaa viiletä. Saanut kaivaa pipon päähän ja laittaa muutaman paitakerroksen lisää. Nyt tultiin tähän yötä vasten koluamaan näitä samoja paikkoja, mitä käytiin aiemmin päivällä, mutta tultiin eri rantaa pitkin, eli jätettiin vene tuohon rantaan. Ja tää puoli, mitä todennäköisesti vielä vähän harvemmin kuin tätä toista puolta, niin kalastetaan, niin ajateltiin, että jos täällä tavoittaisi vielä vähän rohkeampia, vähemmän varovaisia kaloja. Tänään on ollut kyllä toistaiseksi aika hiljasta, ei ole kauhean semmoista aktiivista ollut tää syönti. Siikoja on näkynyt. Sieltähän se tuli. Ensimmäinen perhokala mulle täältä. Ensimmäinen perhokala mulle täältä. Ja itse asiassa se ensimmäinen kalakin, jos se ylös tulee. Ei ole mikään jättiläinen. Joo, jättiläinen voi olla vähän ylimitoitettu termi tällä. Mutta kiva se on, kun pinturiin saa. Aivan pieni harjus. Joo. Jatketaanko matkaa? Mennään vaan alaspäin. Kala. Hei, tämähän on hyvä kala. Otapa toi. Joo. No mitä se tuli tuohon? Onko se hauki kuitenkin? Haukihan se. Onko? On. Ei kun ei vielä. Vitsi. Se tuli tuolta keskeltä virtaa. Joo, vähän outo paikka kyllä kieltämättä. Joo. Mä oon sillä, että mä oon koko päivän pitänyt tän jämplandia tai oikeastaan vaihtanut värilliseen toiseen väriin. Mä ajattelin, että nyt tulee palkinto. Joo. No. Pitää seuraava lähetellä palkinto. Joo.
Ei se mitään, jotain jännitystä. Kyllä. Ei ole nyt ihan sattunut muuta kohdille, mutta Eikä se näissä olosuhteissa kelpaa. kelpaa se. Yöllistä poroburgeria. Kyllä. Tämmöstä saa Kaamosen grillistä. Kun mä näin ton Samun kasaaman kylmälaukun, mitä kaikkea ruokaa meillä on tänne varattu, niin mä melkein toivoin, että me ei tänään saada mittakalaa. Pääsee syömään ainakin ne, mitä on pakattu mukaan. Ei vaan, tänään oli kalat kyllä hankalia. Saatiin jotain kontaktia. Vähän niin kuin päästiin tähän ehkä pikkasen jyvälle jo, mutta huomiseksi ja seuraaviksi päiviksi jäi sitten ne varsinaiset semmoiset kehukalat. Joo. Toivotaan, että semmoisia osuu kohdalle, mutta jos ei muuta, niin meillä on ainakin hyvät eväät. Edelleen on kyllä vahva luotto siihen, että kyllä se kyllä napsuu tällä reissulla kovasti. Otatko muuten burgerin kanssa? Mitä täytteet? Kaikki. Kaikki. Tää on vähän tämmönen hybridi, että ei tää oikein niinku osaa olla burgeri eikä hodari, mutta makuuhan se on tärkeä näissä. Joo, se on näiden gluteenittomien sämpylöiden löytäminen välillä vähän haastavaa. Joo, valitettavasti ei Inarin K-Marketissa tällä kertaa ollut, vaikka yleensä siellä on melko hyvää valikoa. Elää kaaju. Ai. No, Kyllä se mennä, kyllä se mennä. kyllä. Maku edelleen. Ai. Tästä ei muuta kuin burgeri-hodari-systeemit naamaa ja sitten potlo joo ja huomenna uudella innolla. Kyllä vaan. Näillä ehkä juuri öljyjakso. Tän jakson tietoisku käsittelee harjuksen kalastuksen sääntelyä. Harjuksen pyyntimittahan on Ylä-Lapissa pienempi kuin Etelä-Suomessa. Minkä pituisia harjuksia me voidaan esimerkiksi tällä retkellä ottaa saaliiksi tuolla Kaamasjoen tai Kielajoen alueella? Harjuksen alin pyyntimitta on leveyspiirin 67 pohjoispuolella 30 senttimetriä. Kaamas ja Kielajoki kuuluvat tähän alueeseen, kuten kaikki muutkin Ylä-Lapin virtavedet. Leveyspiirin 67 eteläpuolella harjuksen alin pyyntimitta on 5 senttiä pidempi, eli 35 senttiä. Maantieteellinen raja leveyspiiri 67 kulkee Lapin poikki länsi-itäsuunnassa hieman Rovaniemen pohjoispuolella. Entä millaisia rajoituksia harjuksella on kalastusajankohdan suhteen? Saako sitä kalastaa ympäri vuoden esimerkiksi tuolla Kaamasjoen ja Kielajoen alueella? Harjuksella ei ole kalastusasetuksen mukaan ollenkaan rauhoitusaikaa leveyspiirin 67 pohjoispuolella, eli sitä voi kalastaa lammista ja järvistä ympäri vuoden. Virtavesissä Kaamas- ja Kielajokien alueella Metsähallituksen myymien kalastuslupien lupaehdot kieltävät kuitenkin kaiken kalastuksen syyskuun alusta marraskuun loppuun. Usein kalastajan kannattaakin lukea paikallisen kalastusluvan lupaehdot, joissa voi olla kalastusasetuksia tiukempia säädöksiä. Sitten mennään taas. Sitten mennään taas. On silleen komia päivät tässä. Jep, tuuli vaihtanut vähän suuntaa meille edulliseen suuntaan, ainakin siinä mielessä ei ole ainakaan vastatuulta. Eikä ole hirveän kova tuuli. Yöllä tuuli poikkeuksellisesti vielä kun mentiin nukkumaan, nyt oli vähän hassu yö, mutta sitten se aamuksi aika lailla tyyntyi. No ei kyllä monta kertaa tullut täällä koettua tuommoista tuulaa keskellä yötä vielä noin rivakka. No niin, päästään tiputtamaan se töppyrä, mikä näytti ainakin kävellessäni. Nyt siinä oli vähän isompi. Joo.
Ja kyllähän tästä näkee katseellakin, että tää tippuu tässä. On tässä pudotus tähän jonkun heti vähän pikku jännitystä aamu. Jep, mä laitan kyllä nämä vauvat nyt sillä, että ne ei tarvii huolehtia. Sen vasemmalta. Mitä? Ton vasemmalta ton kuollut. Kyllä. Ihan näyttävä. Wow. Ootko mukana vielä? Sille on pakko antaa kivet. Ei mennyt vissiin ihan gameplanin mukaan, mutta... Ei, se meni paljon nätiimmin. Ai. Komeasti nousi siitä yli, keskeltään vaan. Mehän jatkossa haetaan toi kivi. Joo, todellakin. Tässä on tämmönen pikku lampare, missä kuulemma viime kesänä oli tuon kokoisessa lamparessa melko isoja haukia. Tästä muutama heittä siinä. Joo, vaikkei hauki on meidän kohdekala, niin on kyllä mielenkiintoinen, jos tommosessa 30 metrin pussukassa on isoja haukia. Tossa on, mä näen itse asiassa hauen nyt. Tossa tommonen 1,5 kilon hauki, se varmaan kyllä tosta iskee, jos mä en anna sen tarttua. Tuolla näkyy hauki. Ja tossa. Tää on kyllä melkein semmonen, että voi niinku melkein luvata, että se on heittäjäkala. Jep. Mun mielestä tuo on ahven. Joo, ei meikään. Sen mä haluan kyllä, jos tuo on ahven. Joo. Siinä on tuo hauki lähti. Ihan varmasti tästä joku tarttuu. Ei, se hauki tuli. Mä olisin halunnut sen ahven. Ei, mutta ihan pikkuhauki. On vaan, ei oo. Ei oo ihan pieni. Mitä vitsiä, mikä paikkaa. On kyllä. Niinku useita. Tosta näkee, kun toi niinku kuhisee. Hämmentävää. Joo, tää on jo vähän isompi kaveri tää. Joo, vaikkei me ei näitä haukia varsinaisesti haluttu, niin oli tää nähtävä tämmönen Joo. paikka. Selvä nyt. Tässä käy. Päästetään nopsasti. Joo, jännä jos. Kyllä se ahvenille näytti, mikä oli tossa. Joo. En myös tästä joesta kuullut tai nähnyt kukaan saanut ahvenia. On niitäkin Joo, mä näin niin kun samaan aikaan mä näin tossa hauen, tuolla todennäköisesti sen ahvenen. Ja sitten kun se hauki lähti tonne, niin siinä vaan muljas niinku. Mä katon, että oisko siellä se ahven. On ahven. Ahven, on. Kato, hieno ahven. Tule, ota. Yes, otti. Oi vitsi. Komea ahven. Oh. Ai hyvän näköinen kyllä, kun näki, miten seurasi. Tule. Tää me halutaan ottaa. Niin haluat. On nätti taas. Yes! ei tainnut olla kovin iso odotusarvo. Mä näin tän aiemmin. Onneksi heitin uudestaan. Tää on 0,5 kiloa ahven melkein. Ai että. Komeeta. Oh. Kyllä jotain muutakin syö kuin toisiaan on hauettu. Hauskaa oli katsoa, kun se seurasi, että ota nyt kiinni. Kaamasjoki ja Kielajoki yhtyy tässä kohtaa. Tähän tuli tämmönen hassu pikku lompero, joka itse asiassa ei ollut umpipussi, vaikka aluksi luultiin. Eli kalat pääsee tosta kyllä jotenkin uimaan. Ja siinä oli tieto Samulla, että siinä voisi olla ihan hienoja haukeja, ja kokeiltiin niitä haukea. Mutta siinä hauen lomassa niin näkyy, että ihan kuin semmonen iso ahven olisi lipunut tuonne rantaan. Ensimmäisellä heitolla tuli hauki, mutta sitten sen jälkeen vielä kokeilin uudestaan, niin siellä lähti seuraamaan aika komea ahven. Etenkin siihen nähden, että ilmeisesti ei ollut niin kuin odotusarvoa, että me välttämättä ahventa tällä retkellä saataisiin.
Joo, en tosiaan ole kuullut, että kukaan on ikinä yhtään ahventa tältä joelta. No niin, mä oon ensimmäinen, joka saa. Kyllä. Kello jo ensimmäisen ja viimeisen ahven. Tuhosin. Kyllä. Nyt kun aletaan hiljalleen päästä kiinni Kielajoen kalojen sielunmaisemaan, niin otetaan pieni esittely tämän reissun viehekavalkaadista ja välineistä, ja samalla muistuttelen taas noista sarjan arvonnoista. Perhokalastus keskitettiin tällä reissulla pääasiassa pintaperhostukseen, ja viehepuolella meidän rasioista löytyi Finlandia-uistimen vaappuja, lusikoita ja lippoja. Yleisesti ottaen mikä vaan näistä viehetyypeistä toimii pohjoisen vesillä, mutta jokaisella on myös omat vahvuutensa. Esimerkiksi pitkänmalliset lusikkoistimet on hyviä valintoja erityisesti silloin, kun halutaan saada heittopituutta tai vaihtoehtoisesti vajottaa viehe syvälle. Pitkulainen fisketurreisuiltakin tuttu Jämtland-lusikka halkoo tuulta hyvin, lentää pitkälle ja onkin ollut parhaimmillaan tunturijärvien taimenille ja rauduille. Kevyempi koko sopii hyvin myös jokikalastukseen. Vaappujen vahvuus on se, että ne imitoi parhaimmillaan aitoa saaliskalaa ja vaappu pysyy hyvin pinnan alla kovemmassakin vedossa tai virrassa, toisin kuin vaikka monet lipat. Mä tykkään itse heittää vaappuja erityisesti koskien syvempiin loppuliukuihin. Vaappupuolta tällä reissulla edustaa yksi mun lemppari yleispeleistä, eli 5-senttinen Invincible. Sillä on noussut niin taimenta, harria, ahventa kuin rautuakin. Lisäksi rasiasta löytyy haka matalauintisena versiona. Hakan syvännemalli antoi muuten viime kauden isoimman 44-senttisen ahvenen Koloveden kanoottiretkeltä. Ja kolmantena vaappumallina matkassa on vikkeläpotkuinen ja pitkäheittoisempi jäpittäjä, joka houkuttelee taimenen lisäksi isompaa ahventa. Kolmantena viehetyyppinä on monikäyttöiset lipat, joita meidän rasiassa edustaa varmasti yksi ikonisimmista vieheistä vaelluskalastajien keskuudessa, eli lottolippa muutamassa eri koossa, sekä itselleni tuoreempi tuttavuus, herkästi pyörivä bingolippa. Bingon runko on painotettu, mikä antaa sille paitsi heittopituutta, niin myös uintisyvyyttä. Bingoa kannattaa kokeilla joenmonttujen tai syvempien rantojen ruoppaamiseen. Lottolippa ei juuri esittelyä kaipaa, mutta oman kokemuksen pohjalta vinkkaisin, että nirsolle kalalle kannattaa välillä pysäytellä viehettä tai nykiä terävästi vavalla, jolloin lipan uinti hetkellisesti hajoaa. Joskus tää uitto on saanut taimenen iskemään. Vapana mulla on näillä villi- ja vapareissuilla pääasiassa käytössä 13 Fishingin 5 osaan menevä Omen Gold ja Kelana 13 Fishingin Axum. Mutta jos sarjassa nähtävät varusteet, välineet ja vieheet muidenkin jaksojen osalta kiinnostaa, niin on koonnut hyviä vinkkinostoja sivulle vapaallajalalla.fi/villi ja vapa. Samalla sivulla kannattaa vierailla myös sen vuoksi, että jokaisessa jaksossa on oma arvonta, jossa voi voittaa nipun sarjassa nähtäviä vieheitä Rapalalta ja Finlandia uistimelta. Ja osallistua voi tosiaan ton saman sivun kautta. Osallistumisaika on aina viikko eli seuraavan jakson julkaisuun saakka, milloin aukeaa sitten taas uusi arvonta. Eli arvontaan saaja kannattaakin osallistua aina uudestaan uuden jakson julkaisun jälkeen. Lisäksi vielä kevään vikan jakson jälkeen arvotaan kaikkien siihen asti osallistuneiden kesken noin 250 € arvoinen pääpalkinto. Se sisältää muun muassa Grundensin vedenpitävän 38-litraisen huippurepun kalastajalle tai retkeilijälle sekä nipun vieheitä yhteistyökumppaneilta. Joten ei muuta kuin heti jakson perään tonne sivulle tsekkaamaan varustevinkit ja osallistumaan arvontaan. Sielläkö on? Kato, sain tärpin videolla. Joo, mä perkäsin ahventani. Samu sillä aikaa. On mittakala vai? Ei luule, se on justiinsa mittakala. Noniin. Kalakeittoainekset kasaantuu kalakalalta. Pikkuhiljaa. Nyt on 2/4 lajia, mitä halutaan syödä. Meillä harri ja taime otettu. Eikö ihan harri, vaan siika ja taime otettu. Hauki oltais saatu, mutta se me tällä kertaa jätettiin. Tällä kertaa.
Ai nyt on kyllä kivi tässä, tulee suoraa kiveä tulee nyt. Meneekö nytkyttämällä? Lähtee! No niin. Hyvä. Pitäis kokeilla laittaa tonne. Nyt pystyt myös on seisomaan ihan hyvin. Show yourself. Tuossa vieressä kannattaako liikuttaa? Liikutaan myös. Joo, kyllä hissijät on tosi kyllä aktiiviset, ne liikkuu paljon mutta tekemään. Vähän nyt ne pitää yrittää arvalla, mihin ne menee seuraavaksi. Siellä! Yes! Yes. Ui! Ui, Hieno kala! Nyt Yes! rauhassa. Oi. Nyt oli onnen kantamaan, et sais. Oli vielä ihan nätin koko se olo. Joo, ei ollut ihan pikkuinen. Mulla on haavi tossa jaloissa. Jos se haluta mennä, niin En olisi uskonut, että mä saan sen siitä. Oliko se sun GoPro? Sun? Joo. Omasta ei loppunut? Eikö sinun? Siis Anteeksi minun GoPro. Niin, hyvä. Tuli, että muistikortti erro. Hui, seillähän virtaa. Joo, mä en uskalla. Ei se päässyt. En uskalla hirveästi antaa painetta, kun ei nyt tarvittakaan. Sitähän tuli ihan show. No tuli. Oho. Mä en yhtään anna sille painetta. Et... Ai, kun jännittää. Vielä ei näy peruketta. Se on aika syvään pääsee. Ai vitsi, oli hieno tunne kun näki, että se napsautti ja se jäi vielä. Joo, se on mahtavaa vielä hiellä, kun se käy niin silleen selvästi hakemassa sen. Tulis näkyviä. Täytyy toivoa, että GoProsta ei akku lopu. On sillä Voima on kyllä, voima on. Ei oo mikään pikku. Ei. Ai. Nyt nautiskellaan. Joo. On nyt tämä, ettei vähän tehty töitäkin tässä Jep. Ja oltiin tulossa tähän meidän lounaspaikalle ja sitten siellä näkyi pari pintavaa siikaa ja katseltiin, että olisiko se nyt keulamies, joka tällä kertaa kokeilisi. Ja aivan tuurin kaupalla se kävi sen siitä muutaman heiton jälkeen hakemassa. Nyt saattas. Nyt näkyy jo perukkeen solmu. Sun taimen! Sun taimen! No sitä, herra jumala. Se on komea taimen. Otti aika kova hypyn, kun se siima oli vielä tuolla vedessä. Ja... Oi. No niin, kyllä sitä toisaalta vähän ehkä ajattelinkin, että on melko turbosiika, mutta ei ollut siika. Mä oon vähän sitä siikana väsyttänyt, etten yhtään anna painetta, mutta ei se tietysti haittaa taimenellekaan antaa. On vitsi hieno kala, huhhuh. Se on ainakin aivan varmasti mun isoin pinturitaimen. Joo. Tai siltä se ainakin näytti. Oi vitsi, on hieno kala. Tulisiko? Nyt tulee. Yes! Oi. Come on! Aivan huikeeta. Se oli varmaan mun pisin väsytys. Se on mittakala kuva. Se on mittakala. Ai saakka. Vitsi miten hieno onnistuminen tähän, anna vielä toiset. Meidän saatte kielaakin näyttää parasta, mutta nyt näytti kaamassa. Joo.
Tää reissu vähän kaipasi. Ai vitsi. No kyllä me ehkä nyt ollaan lounataan. Juu. Alkaa hiljalleen meidän reissu muistuttaa niinku kalareissu. Aivan mielettömän hieno taimen. Ei oo mulle tällaista näin painavaa pinturikalaa osunut koskaan kohdalle. Tultiin tuohon hienoon tommoseen jokiyhtymään ja siinä näkyy pintava kala, jota luultiin siiaksi, saattaa siis siikakin olla, mutta se mikä sieltä tarttui oli tää. Ja Samu antoi kohteliaana perämiehenä, niin meikäläisen heitti. Aivan mielettömän hieno. Kyllä ihan tajuttoman nättikala. 3/4 on meidän kalaruosta. Kyllä. Vielä pitäisi saada se hetkinen siika. Seuraava jakso ilmestyy taas viikon päästä ja sitä odotellessa muista käydä osallistumassa arvontaan ja poimimassa samalla viehe- ja varustevinkit tuleville kalareissuille osoitteessa vapaalejalla.fi/Villi ja Vapa. Joka jaksossa aukeaa siis aina uusi arvonta ja arvotaan uusi palkinto. Ja sarjan pääpalkinto arvotaan sitten kevään viimeisen jakson jälkeen. Uusi jakso tulee siis aina sunnuntaisin kello 19 ja ensi viikolla jatketaan vielä Kiela- ja Kaumasjoen seikkailua Samun kumipaatissa. Kyllä sata itikkaan. Ei oo kalaposeeraus tämmössä kilissä ihan parasta. Kala pitää saada paikalle, että saadaan riittävät klipit. Mutta hyttysmyrkky ei laitettu. Sellaista se on. Tän takia pittiin vähän kärsiä.